You can.
jääsähkö kumikkia katsomaan. Minun nimeni on Jari Arvokki, olen Helsingin muistutuksen hallituksen puheenjohtaja ja koko seuran kaikkien sen henkilöiden valmentajien ja luistelijoiden puolesta oikein kovasti lämpimästi tervetuloa. Helsingin jäähallinto ja uuden paikan. Ennen kuin aloitamme näytöksen, meillä on suuri kunnia päästä näkemään Marikolla Aisnitin vapaa-ohjelma. Ohjelma on teemaltaan Suomi 100. Ja siellä kuvataan Suomen nousua itsenäisyyteen. Ohjelman musiikki on Korte Sideluksen tuotannosta Lahden sinfoniaorkesterin taltioinnista. Ohjelmalla kunnioitetaan heitä, jotka taistelivat maamme itsenäisyyden puolesta. Ja olivat tekemässä Suomesta sellaisen, kuin se tänä päivänä on. Samalla osoitetaan kiitollisuutta suomalaisuudesta ja siitä, että saamme elää maassamme vapaasti. Ohjelma on myös osa virallista Suomi 100-hanketta. Marikolla Aisnitin ja vapaa-ohjelma Suomi 100, olkaa hyvä.
Tervetuloa Helsingin luistelijoiden kevätnäytökseen Lumikki. Hyvä yleisö, tervetuloa seuraamaan Helsingin luistelijoiden Lumikki jääsatua. Jos kuulet tutun laulun, voit hyvin laulaa mukana. Olipa kerran kaukaisessa maassa kuningas, joka asui pienen tyttärensä Lumikin kanssa. Pikkuprinsessan iho oli valkea kuin lumi, huulet punaiset kuin veri ja hiukset mustat kuin eebenpuu. Koko kuningaskunta oli huolissaan, koska kuninkaalla ei ollut puolisoa. He yrittivät auttaa häntä sopivan kuningattaren löytämisessä järjestämällä tanssiaiset. Thank you.
ehdokkaista löytyi kuin löytyikin kuninkaalle kaunis puoliso, tuleva kuningatar. Muuttaessaan linnaan kuninkaan ja Lumikin luokse, hän toi mukanaan maagisen taikapeilin. Ken on maassa kaunein? Oi kuningatar, maan päällä olet sinä kaunein. Vuodet vierivät, ja Lumikista kasvaa kaunis ja viehättävä nuori nainen. Thank you.
Eräänä päivänä kuningatar varmistaa tuttuun tapaan taikapeililtä olevansa edelleen valtakunnan kaunein. Tällä kertaa peilin vastaus ei kuitenkaan miellytä häntä. Kerro, kerro kuvasti, ken on maassa kaunein? Voi kuningatar, Lumikista kaikkein kaunein tullut on. Pyytää metsästäjän luokseen ja käskee tämän surmata pahaa aavistamattoman Lumikin. Hyväsydäminen metsästäjä ei kuitenkaan halua tehdä pahaa Lumikille, vaan käskee tämän paeta kauas linnasta. Yksin jäänyt Lumikki rientää säikähtäneenä pelottavaan metsään, jonka uumenissa hän kohtaa lopulta myös iloisia metsän eläimiä.
matkan uuvuttamana Lumikki pysähtyy katsomaan iltataivaalla loistavia tähtiä. Tähtiä katsellessaan hän ikävöi isäänsä ja lopulta nukahtaa löytämänsä mökin luo. Väliajan jälkeen näette, miten Lumikin seikkailu jatkuu. Timanttikaivoksella työskentelevät kääpiöt palaavat kotiinsa ja löytävät nukkuvan Lumikin. Kääpiöt pyytävät Lumikin asumaan luokseen ja auttamaan heitä kodin askareissa. Ai ho! Ai ho! Kuumeninsa kätkee maakivien jalojen säkenöitä aateen. Ei voi, ei voi, ne laureipas soi. Ei voi, ei voi, ei voi, ei voi, ei voi, ne laureipas soi. Ei voi, ei voi, ei voi, ei voi, ei voi, ne laureipas soi. La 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 la, ei voi. Ei bo, ei bo, ei bo, ei bo, näin laureipa soi. La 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 la, ei bo, ei bo. Ei voi, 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 ei
Kääpiöiden työskennellessä Lumikki viettää päivät siivoten taloa sekä ihastellen kaunista metsää. Metsästä hän löytää myös upean solisevan puron, jossa uiskentelee värikkäitä kaloja. Teet työtäs laulelle. Nyt huomaat, että työstäkin voi löytää hauskuuden. Kun reipas laulu soi, sen tullessansa toi, sen kaiken, jolla harmaimmatkin päivät kirkkaiks tulla voi. Teet työtäs laulelle. Nyt huomaat, että työstäkin voi löytää hauskuuden.
Kuningatar on jatkanut eloaan linnassa tietämättömänä metsästäjän leveydestä lumikkia kohtaan. Tyytyväinen kuningatar kuitenkin järkyttyy peilinsä kertomasta uutisesta. Kiukusta kihisevä kuningatar päättää etsiä Lumikin ja syöttää tälle myrkytetyn taikaomenan. Kuningatar ryhtyy sekoittamaan sopivaa myrkkylientä omenaa varten. Pari päivää myöhemmin kääpiöiden mökille saapuu vanha mummo omenan kanssa. Arvaatteko, kuka hän oikeasti on?
metsästäjä katuu Lumikin jättämistä yksin keskelle metsää ja lähtee etsimään häntä. Lopulta metsästäjä löytää rakkaan Lumikin ja näkee kuningattaren suunnitelman onnistuneen. Kuningattaren keittämän myrkyn voima ei kuitenkaan ole tarpeeksi vahva, vaan metsästäjän sekä eläinten vilpitön rakkaus poistaa taian. Lopulta kaikki kääntyy hyväksi ja rakkaus voittaa pahuuden. Yhdessä he elävät onnellisina elämänsä loppuun asti. Sen pituinen se. Thank you.
Hyvä yleisö, tässä oli Helsingin luistelijoiden jääsatu Lumikki 2017. Ennen esittelyä kerromme vielä superarvonnan tuloksen. Voittonumero on arvattu ja arpa numero 458 on voittanut Volvo V90 Cross Country -auton viimoksi käyttöönsä. Arpa numero 458. Onneksi olkoon. Esittelemme nyt jäänäytöksen upeat esiintyjät. Lumikkina Julia Turkkila. Metsästäjä Matias Versluis. Kuningas Mikla Rasia. Kuningatar Jea Hyrnäinen. Peli Nella Noiva. Pieni lumikki, Ella Lumia Koivoniemi. Perhonen, Anna Åkerberg. Ilma Kosia, Puro ja Myrkkyliemi. SM Senior-joukkue Marigold Ice Unity. Cecilia Töö ja Jussi-Ville Partanen. Suomen mestari Parinen sekä Suomen edustaja maailmanmestaruus- ja euroopanmestaruuskilpailuissa. Onnea ja menestystä tuleviin koitoksiin. Ruhtinatar ja ruhtinas Monika Lindfors ja Juho Pirinen. Hoviväki, metsän henget ja eläimet. Jäätanssin ryhmät 3 ja 4. Kalat, hoviväki, metsän henget ja eläimet. Jäätanssin ryhmä 2. Seitsemän kääpiötä. Linnea Fredriksson, Petra Lappalainen, Jan Ollikainen, Oona Kesti, Penni Passi, Fiona Ammonen, Saima Teilaa. Isot sisäköt. Lotta Holma, Linnea Pikkarainen. Mökin siivous ja myrkkylieli. SM Novisi-joukkue Starlights. Narri, Pelle ja Myrkkyniemi, minorijoukkue Sunlights. Juhlaväki, tulokasjoukkue Sunflowers. Lapset, aloitteleva tulokasjoukkue Miniflowers. Lumikin ystävät, yksin luistelun ryhmät 2 ja 3. Kokit ja soittajat, yksin luistelun ryhmät 4 ja 5.
Kukat ja Marjat, yksin loistanut ryhmät 6 ja 7. Myrsky ja Myrkkyliemi, kansallinen juniorijoukkue Moonlights. Peilin sirpaleet, kansallinen juniorijoukkue Moonshadows ja kansallinen novisijoukkue Silverlights. Lepakot, kansallinen seniorijoukkue All Stars. Hämähäkit, Masters-joukkue Ice Elegance. Kuut, aikuisjoukkue Pen the Mens. Kaivosmiehet, miesten muodostelma loistava joukkue Ice Men United. Harrasteryhmät 1 ja 2, nuorten luistelukoulu, aikuisyksin luistelijat ja aikuisjäätanssijat, soolatanssiryhmä, aikuisten luistelukoulu ja aikuisten jäätanssikoulu. Metsäeläimet, jatkoryhmä ja luistelukoulut Konaan, Malmin, Oulunkylän, Palmeinän, Virkkolan, Salmisaaren ja Vuosaaren jäähalleista. Haluamme kuvittaa seuraavat henkilöt, jotka ovat osallistuneet näytöksen valmisteluun ja toteutukseen. Ilman teitä tätä näytöstä ei olisi saatu aikaan. Käsikirjoitus, ohjaus, musiikki ja näytöksen organisointi. Susanna Peltola, Anu Luunanen, Tiina Turunen, Tiina Pesonen, Olga Karanova, Ossi Kanerva, Santti Levy ja Eeva Rikatti. Ohjelmien suunnittelu ja harjoittaminen. Anu Oksanen, Alisa Trey, Amanda Meli, Anna Karjalainen, Riikka Laaninen, Satu Laitinen, Noora Virmanen, Henna Lindholm, Karolien Kuokkanen, Oona Janatuminen, Olga Tsarkenko, Irjo Kuha, Larissa Leppänen, Jyrina Lorenz, Revina Teklai, Oona Pallastalo. Puvustus vastaavina Marja Vajalaara, Kirsi Larjamo, Mari Syväoja, Laura Lakio ja Leena Eronen. Lavasten vastaavat Harri Kumlin ja Jari Myrsky. Sekamaskeeraus vastaava Maiju Niironen. Jääsarun valaistuksen suunnittelu ja toteutus, näytöstiimi ja RMC Oy. Sarunkerjon kertojana Jukka Rantanen. Kausijulkaisun koonti Eevari Katti, Anders Sundgren ja Marita Kokko. Kausijulkaisun taito Heidi Riiman. Kuvat Olli-Pekka Juhola, Tero Rauhala, Mihail Leffler, Thomas Whitehouse, Oma Design sekä seuran jäsenten arkistot. Muut vastuuhenkilöt. Ilkka Poronen, Salla Roni Poronen, Tytti Lindberg, Päivi Haverinen
Sari Raiski, Virve Passi ja Riitta Puntala. Erityiskiitos kaikille näytökseen osallistuneille upeille talkolaisille. Suuret aplodit koko näytösväelle. Tähän päättyi Jääsatu Lumikki. Tervetuloa taas ensi keväänä nauttimaan Helsingin luistelijoiden upeasta jääshowsta. Kiitos kaikille katsojille. Oikein mukavaa kevään jatkoa ja nähdään täällä jäähallilla luistelun merkeissä. Kiitos ja hyvää kotimatkaa. Thank you.